Taivaskallio. Par 4 HCP 12. Reijän sijainti tänään aika lailla keskellä greeniä. Ja nyt sitten kokeillaan, että minkälaisilla strategioilla tässä parhaiten pärjää. Ja Hassi ja Jukka lähtee raudalla lähestymään. Hieno! Ai vähän oikealle, mutta hieno se on. Joo. Mutta kokeillaan nyt tuota väyläpuu vaihtoehtoa. Pakko laittaa pari kirosahti varmaan. No niin! Tän ilmeisesti voi laittaa YouTubeen vai mitä, Juha? Hienoa. Nyt on jokaisella ollut eri Näköjään toi... Mikäs sulla on? Mulla on ihan tämmönen rauta. Rauta 4. Mä en muista mikä kolakki, mutta siellä väki törmäs tohon roskiksi. Kato viimein kola. Sekin on ihan mallikas. Noin. Pieni draw vasemmalle.